Anna lovi, anna lovi. Kuoli. Hyvä. Mä kun... Miten mä sulin noin nopeesti? Miten mä... Ah, meillä on joku fucking Torbjörn. Joo, flagi siinä. Flagi. Yeah. Sulla on flagi! Okay. Ei helvetti. Okei. Okay. Mitä paikkaa? Aha, mä olin. Meidän pitäisi saada mahdollisimman paljon flaggeja mahdollisimman nopeasti aina. Matsit pitää loppua. Pääse kapturaamaan. Ei. Mä nyt missään sen. Ei saa! Joo! Ja miten meillä on 2 pistettä? Nukkuu. Ei mitään pakkia.